Sä nyt juuri ja juuri kisaan mukaan. Sijalle 25, eli hänkin tulee saamaan kovan parin ensimmäiselle kierrokselle tänään. Takanaan Presadola, Kubacki, Hajbjörk ja Trofimov. Tässä Manuel Fettner, itävaltalaisveteraani, joka edelleen Bischofshofenin mäen hallitsee, mutta suksi irtoaa alastulossa. Manuel Fettnerille tulee nyt aikamoinen alastulo 124,5 metrin hyppyyn. Hän oli 21 vuotta sitten 15-vuotiaana tässä vastaavassa mäessä Bischofshofenin neljännessä osakilpailussa, mutta nyt jotain tapahtuu. Miten koet tilanteen? No tämän päivän sitten, että kun siihen tulee kiertoa riittävästi, niin kyllähän heti huomasi, että side aukesi. On kyllä taitava näissä. Ei ole ensimmäinen kerta, kun hänelle tällä tavalla tapahtuu. Nyt ei pystynyt seisomaan tuonne kurvipaikalle asti. Hän on senkin näyttänyt, että hän pystyy yhdellä suksella laskemaan, mutta tämä ei pitäisi vaikuttaa kuitenkaan tyylipisteisiin, koska hän seisoo tuon kaatumarajan yli ja vasta sen jälkeen sitten pyllähtää, joten siinä mielessä ei mitään hätää. Mutta